Joo, morjesta. Täällä on tämmönen jääkäreiden iskuryhmä. Me ollaan vähän tutkimassa asioita, että täällä on Juki ja Harri. Ja tää on Mainainen jääkäreiden tämmönen tiedustelupartio. Katsotaan nyt mitä täällä sitten tapahtuu ja Moi hei, terve! Terve Juki. Mitä? Mennäänkö pongaamaan, jos se on paikalla, niin tää anarkkojen kyllitäti Arhimäki. Vihanhallintakurssin tarpeessa oleva apulaispormestari tunnetaan myös graffittityherryspaavona. Juu, ja nimenomaan Oli näin. kuulemma jo ollut hyvin suvaitsevaisella tuulella, kun meidän veljemme oli siellä sitten tunti pari sitten, niin oli jo Juu, ja hän näytti mulle. toivotettu helvetti. Ja eikö sulla ollut semmoinen bussikausti? Oli joo. Ja Miten se meni? No se meni, kun mä olin tuossa liikennevalossa Stacelle menossa tuossa tuolla. Jees. Niin Hakiksen torilla, jos joku joo, se oli joku hippin kanssa siellä, niin se bongas mut sieltä pussin ikkunasta, niin mä näytin sille keskisormeen, niin hän näytti takaisin ja pui nyrkkiä. Sehän kuulostaisi entisen ministeritaustaa omaavan apulaispormestarin käytöksen, jota ihan nauttii sellaista valtiomiesarvostusta kyllä. Nimenomaan joo. Ja Vai joku voisi sanoa kieliikö se vasemmiston tilasta. No, niin. Mutta eikö se ole näin, että Arhimäen pitäisi mennä vissiin Hangonkadulle katkolle, kun se on aggressiivinen? Eikä alkoholi tekee sen. Joo, Paavo on muutenkin aina pinnakireä. Tietysti mä ymmärrän, että se on varmaan vittumasta olla, ja vasemmiston kannatus on ihan pohjalukemissa. Että Niin, ehkä nämä vaikuttaa siihen, mutta kyllä pitäisi silti, kun jalkaudutaan kansan pariin. Niin pitäisi olla ystävällinen ja positiivisella mielellä liikenteessä. Niin, sen sijaan täällä toivotetaan kansalaisia helvettiin. Ja näytetään nyrkkiä ja eri mieltä, niin joo. missä se on se suvaitsevaisuus? Missä se on? Niin. Onko se siellä, missä on aurinkoinen päivä tänään? Eli loistaa poissaololla? Aivan. Ja mitäs jos mennään vähän katsomaan, että olisiko siellä. Tehdään semmoinen sissiretki. Joo, ja ne, jotka ei tiedä maalaismarkkinoista, niin täällähän on niinku, tää on kuukauden eka sunnuntai, ja täällähän on aika paljon myynnissä kaikkea leipomotuotteita. Ja On. Kyllä. tää on tämmönen toritapahtuma. Tää on toritapahtuma ja meillä on oikeus tehdä striimejä ja katsoa näitä asioita. Luoja tietää ja valveutuneet seuraajat, että tämä on tarkistettu niin asianajajan lähteestä, koska oikeusturva on ohut. Kyllä. Miksi puolueteltat on täällä, niin vaaleihin, eli kuntavaaleihin, missä näilläkin on fokus, niin siinä on puoli vuotta, mutta puolueet saa jo listat täyteen ja ehdokaslistat, ja he tekee nyt jo sitä duunia. Tekee. Ja Monet ihmettelee, miksi ne on nyt jo, kun vaaleihin on puoli vuotta, niin tämä on se taustatus. Kyllä. Joo. Mä itse on kyllä Persujen jäsen ja varmaan sinäkin. Olen kyllä. Ja no, tässä nyt ollaan ja katsellaan. Onkohan kansanpetturi Petteri Orpo paikalla? Se olisi kyllä mielenkiintoinen. Taitaa hänellä olla näitä pääministerin kiireitä. Niin. Pieni. Mikä se on? Pienministeri. Pieni alapääministeri. Joo. Mutta näetkö tuossa etualalla vasemmistoliiton koju? Apua. Onko siellä itse pullukka vaan itse? Kyllitäti paikalla. Pitääpä kysyä. Taitaa olla. Kysytään, että onko kyllitäti siellä. Ei olekaan se. Siellä on joku muu. Ne on kaikki vähän samannäköisiä. No, pulleita poikia tai. Ne lihoo niin kuin. Kaskinauta. Oho. Siellä vesi. Oho. Perkele, mitä naavaparta. Mitä hänen sanoo kuule, kun me kysytään, onko kyllitäti paikalla? Siinä on kyllä Persuja teltta. Niitä käyty. Miten se tulee toimeen? No, ei ne tuu. Mennäs kysymään. Morjesta. Joo. Missä teidän kyllitäti on? Kehen viittaa? Arhimäkeen. Arhimäki lähti juuri Aha. hakemaan harjoituksia. Eikö se ole niinku vasemmistoliiton kyllitäti, kun se tekee graffitteja? Nyt mä ymmärrän. Me vois mennä pikku kakkoseen tiedä se kyllitätiksi. Niin. Joo. Hyvä idea. Mä pitää hänellä. Joo, sano vinkki ihmeessä ja huumorillahan näitä hoidellaan. En kyllä tommoista pinssia laittaisi kyllä. No ei oo pakko, mutta laita tollanen. Mutta se tulee konkurssi saatana, jos noita Mitä tarkoitat? henkinen konkurssi, jos näitä tämmöisen pinssin laittaisin itselleni. No ei sitä pakko laittaa. Mutta Heijastiin kannattaa laittaa, sit voi lähteä henkeä, jos ei heijastaa. no joo, onhan se logiikka tämäkin.
Ei. Mulla ei ketään tuttuu, kuka olisi vasuri. Mutta, joo. Harmittaako yhtään, kun toi lähti toi... Andersson vai? Niin. No, satana tietenkin jollain tasolla, kyllähän täälläkin tarvittaisi, mutta jos vaalitus on tollainen, niin ei voi sanoa, että harmittaisi. Niin. Että eikä se ole positiivinen asia, ja kyllähän sielläkin varmaan saa asioita tehtyä ja tulee varmaan joskus takaisin vielä. Joo, kyllä. Että ei siinä mielessä voi sanoa harmittaa. Ja meillä nyt on kuitenkin ihan hyvä puheenjohtaja, uusi. Niin, tää nainen tai joku... Niin, Koskela, joo. Joo. Se on... Siellä parlamentissa, että siellä on kuitenkin niin paljon valtaa niin koko unionissa, että sitä on hyvä mennä sinne. Niin, joo, mä en oikein tiedä, että onko toi EU niinku ihan semmonen onnellan paikka Niin. kellekään, että kun sieltä tulee noita direktiivejä ja kaikki muuta, että... Siinä on paljon kehitettävää siinä systeemissä. Se on No, että ei oo mun juttu. Mutta sehän on yksi syy, miksi varmaan lähti sinne, koska tämä kotimaan politiikkahan on todella stressaavaa. Niin sehän on vähän se, koska täällä on se mediahuomio jatkuva, vaikka se on puheenjohtaja. Joo. Niin, Saanko mä kuvaa sua? Toki joo. Niin Brysselissä saa olla vähän enemmän rauhassa. Joo. Siinä on yksi asia, mikä se ei palaa loppuun. Se Joo. on yksi syy, miksi näitä lähtee niin kotimaan. Mut saajan se valtavat äänimäärät silloin, oliko se näissä, mitkä vaalit tässä oli? Eikö se ollut ennätys EU? Oli joo, mutta nyt teillähän on alamäki vissiin nyt tiedossa, ainakin. En usko, kyllä nyt on oppositiopuolueessa ja varsinkin täällä Helsingissä meillähän on jäsenmäärä todella suuressa kasvussa. Joo. Ja mä sanoisin, että tulee vaalivoitto kuntavaalissa, jos veikata pitäisi. Okei. Meillä on Helsingissä on niin paljon ihmisiä, siis koko Suomessa tietenkin, joilla ei siinä leikkauksissa iskee lujaa heidän niin kuin ihan toimeentuloon. Joo. Ja me luonnollisesti vastustetaan. No mitä jos te pääsette niinku tuonne valtuustoon, niin mitä te meinaatte tehdä sen eteen, että tämä näivettyy tuo keskusta, niin kuin toi City tuolla, missä kauppaliikkeet lähtenyt pois ja kaikki, niin kun siitä tehdään jotain kävelykatuja ja muuta, niin mitä sä niinku, onko se niinku järkevää? Mä en usko, että siis, jos viittaa tähän autoliikenteen vähentämiseen, niin mä en usko, että se näivettää keskustaa, koska selvä enemmistö, se on 3/4 ihmisistä, jotka tulevat keskustaa muualta, ne tulevat julkisilla. Eli mä sanoisin, että vaikka tämä HSL-lippujen korotus, se voi näivettää enemmän sitä kuin tämä autoliikenteen. Autollahan sinne pääsee kyllä, ja siellä on parkkihalleja, mutta mä en väitä, että se auto läpikulkuliikenne on niin ratkaisussa osa sen näivettymisen osalta. Joo. No mitäs sit kun ajatellaan näin, niin nyt kun ajatellaan, että tämä on helvetin kallis paikka asua, niin kun Heka nostaa vuokria ja kaikkiin, niin onko tässä mitään järkeä niin kuin silleen, että se on siis yksi, mitä me ollaan vastustettu. sitten leikataan niin kuin asumistukia ja kaikkiin, niin mun mielestä se on todella väärin. Se on todella paha koktaili, että siis, no me ollaan vastustettu näitä Hekan vuokran nostoja. Joo. Ja ollaan saatu myöskin, niin kun, saatiin tiputettua niitä, niin kun, että niitä ei nosta ihan niin paljon. Joo. Eli tää on yksi meille ihan kärkiteema, tämä asumisen hinta. Muuten mitä sillä voi tehtävissä, tarvitaan lisää rakentamista hyville paikoille. Lisää perheasuntoja. Totta kai, joo, kyllä. Yksiöitä nyt just Helsingissä aika hyvin, mutta perheasunnoista on tosi iso pula. Ja niitä pitäisi olla nimenomaan, pitäisi olla niin, että Helsingissä pystyy asumaan myöskin niin kuin pienituloinen ihminen. Se pitäisi olla näin. Tunnetteko muuten syyllisyyttä siitä, että Suomi on talouslamassa, kun sitä rahaa silloin Sanna Marinin hallituksessa, kun te olitte, niin jotenkin sitä rahaa nyt otettiin liikaa lainaa ja kaiken, no sanotaan näin, että Savanin rahaa oli ja kaikkea, niin oliko se niin kuin jotenkin? Toi on vähän maantapa ehkä vähän kaikilla puolueilla. Ja toki tämä Sanomen hallituskausi, kun se osui korona, nämä Hornet-kaupat ja sitten vielä tämä Ukraina tukeminen. Tai se ei ollut, itse asiassa se ei ollut Hornet-kauppa, vaan F-35. Anteeksi, totta. F-35, totta. Kyllä. Joo, totta. Joo, meni sekä 90-luvulla Hornet-kaupat. Joo. F-35-kaupat. Mutta joo, se osui näitä paljon ja siinä, mutta tämähän on vähän maantapa kaikilla puolueilla. Joo. Paitsi nyt tietenkin on tämä linja, mutta toista näinkin, nytkin hallituskin ottaa kyllä lisää velkaa. Joo. Et ei se ole kestävää, mä oon siitä samaa mieltä. Rakenteellisia uudistuksia tarvitaan, mutta kysyä sitä millaisia ne on ja kuka niistä joutuu maksaa eniten. Joo, mä jatkan tässä matkaa, niin jos joku haluaa äänestää, niin tässä on herra, ketä haluatte äänestää. Mikäs teidän nimi oli? Mikko Damsek.
Mikko Damsek. Äänestäkää häntä, jos koette hänet oikeaksi ihmiseksi. Kiitos teille. Joo, kiitos. Joo. Nyt mä oon oikeassa puolueessa. Mä itse kuulun puolueeseen kyllä. Että tunnen Purrat ja kaikki on puhelinnumerot ja kaikki. Että pitkän linjan miehiä. Mä itse asiassa SMP:stä aloitin tämän homman. Ja se oli sitä Soinin aikaa, mutta mä oon edelleenkin. Mä oon enemmän Kallella ollut aina tähän Jussin kantoihin. Tänään nyt on puheenjohtaja ja kaikkea muuta. Mitäs teillä menee? Onko teillä hyvä buumi ollut päällä? No kyllä, se menee ihan niin kuin ennenkin tässä näin. Joo, kyllä. Rohkeasti vielä pitää olla esillä. Kyllä. Tämä on ainut oikea puolue, mitä mä oon ollut. Herra jestas, mä olin siitä asti, kun tää perustettiin jäsen. Ja Toni Halme oli silloin aikoina. Se oli aika läppäukko kanssa. Että... Kyllä. SMP oli silloin. Joo, Veikko Vennamo, sehän oli hieno. Niin oli jo. Kyllä. Mä Ukkivainaa, kun mä olin maalaina pikkupoikana Iisalmessa, niin kun siellä oli puoluekokous, niin siellä oli se legendaari mopedimieskin, en muista hänen nimensä enää, mutta mä mentiin sitten sinne puoluetapahtumaan, Ukkivainaa vei mut sinne ja Vennamo antoi mulle, mä muistan kun se antoi mulle pastillin. Että susta tulee hyvä Vennamolainen. Semmosta. Saaks tosta kynän muistoksi? Tää on kyllä, hetkinen, mun pitää vähän laittaa varjoa tässä näin. Jussi Heijastenkin käy kaupaksi. On mulla jäsenkartti. Voisin mä emänallekin ottaa tosta yhden. Joo. Ketäs teistä on ehdokkaana tässä? Tässä porukassa kolmikossa ei ole ketään. Eikö? No voi harmi. Muakin kysyttiin ehdokkaaksi, mutta en mä, kato, kun mulla on niin paljon sairauksia ja kaikki enää ei jaksa. Kun vaikka kunnallispolitiikka on tärkeä ja kaikki nämä vaalit, että... Joo, ei tää livenä ole, mutta ihan muistona vaan, että... Tuleeko kuitenkin Paavi hauki, joo. niin se tulee kuitenkin tupeen? Joo. Joo. Se... Keskustelu kesken, mä voin sanoa siitä. Ei. Joo. Haluatko tähän jotain kertoa? No voin mä kertoa. Joo, kerro. Et aika erikoista toi, että nyt aika moni nyt on iloinut siitä, kuten itsekin vähän, että niin kun tää, onko se poliisi, niin kun tekee kanteita, Elokapina pitäisi lakkauttaa. Joo. Okei. No näin se teki hallituksen nimittämä poliisi. Niin, no mun mielestä se on oikein. Joo, kyllä näin. Mutta nyt tuli ihan se eilen uutisissa, että syyttäjälaitos ei nosta kannetta. Ja perustelu on se, että Elokapina ei riko olennaisilta toimintatavoiltaan niin kuin lakia. Tämä oli tämä syyttäjä. Syyttäjä. Pitäisikö laittaa näin? Syyttäjä. No just. Se oli tämä. Tämä on hämmästyttävää silleen, että sehän on rikollista toimintaa. Ne rikkoo lakia, tieliikenne lakeja ja kaikkea. Niin sitten kuitenkaan niitä ei tuomita mistään eikä mitään. Että kyllähän ne nyt oikeuteen joutuu, mutta se pitäisi lakkauttaa. Sehän on ihan tuommoinen terroristiryhmä, jos sanotaan ihan suoraan. Joo. Taas saa jopa täyttää terrorismin määritelmä. Sitten sulla on niin Rostilolla. Joo, ja... Se, että, no ehkä itse sanoisin sen, että ihanteellista olisi se, että jos on kadulla, niin poliisi ottaisi vaan kovat otteet käyttöön. Niin Kyllä. Ne kyllä lähtisi vesitykkiä tai jotain. Laittaisi jotain, mutta kun tässä Hyysärivaltiossa se ei toteudu, niin, niin tässä tapauksessa pitäisi lakkauttaa, koska se rikkoo ihan selkeästi. Ainakin siinä, että ne niin kansalaistottelemattomuus, ne itse sanoo, että se on osa heidän toimintaa sivuilla. He niin kansalaistottelemattomuus tekee koko ajan. Sitä paitsi siellä on myös väkivaltauhkailuja. Otto Meri on täällä. Otto Merinen uhkas lopettaa. Joo, Otto Meren. kyllä. Mun kimppu on käynyt. Kansanedustajan Tynitty, Sebastian Tynkkystä on Tynitty. Joo, tunnen Tynkkysen kyllä. Ja no siellä on väkivaltauhkauksia, se oli mediassa, fantasioidaan. Ja tämä on jännä piirre silleen, että mähän olin siinä Helsinki Maidanissa, muistatko vastustamassa laitonta maahanmuuttoa? Ja poliisi oli meitä kohtaan paljon väkivaltaisempi kuin, tiedätkö, siis kun
VS sieltä vastapuolen porukkaa. Ja sitten kun perussuomalainen sanoo jotain väärin, niin se on heti oikeudessa vihapuheesta. Tämä on niinku semmoinen ihmeellinen juttu, vaikka sä puhut oikeista asioista oikealla nimillä. Kyllä. Niin jumalauta, niin saat heti. Sä puhut maahanmuuton ongelmista oikeudessa ja sitten se ei tuki tietä. Sitten mä muuten mietin semmoistakin, nyt oikein pitäisi kysyä joltain poliitikolta, että mä olin tossa töissä tossa niin kun, se oli Verkkosaari ja työmaa oli monta työmaata. Joo. Ja siellä oli se ongelma, että siellä oli tienvierut oli tyhjät, mutta siinä ei saanut mihinkään jättää. Auto piti jättää, jos halusi sen, niin työmaalle, mutta siellä on työkoneita. Ja se voi joku törmätä, mä oon joskus törmännyt. Joo. Päälle, että näin ongelmallista on jättää. Niin työihminen ei saa niinku käydä töissä, niin sä et saa parkkeerata niinku autoa. Niin. Parkkeeraamatta parin tunnin paikat. Sitä ei muista aina käydä siirtää sitä parkkikiekkoa. Ja sitten niin kun vastaavasti viherpiipertäjät, nämä elokapinat tunnissa istuu siinä tiellä. Niin saakin, joo, niitä ei tärrätä sitten. Ei. Mä oon ollut Tynkkysen kanssa, kun me soitettiin vielä musaa kaveritten kanssa, että linja-autossa on tunnelmaa, kun ne kopitti dösää niitä. Kyllä. Joka tapauksessa saa tunnin istua siinä keskellä tietä. Ja jos ne suostuu lähteä pois, jos se poliisi purkaa, niin ei saa mitään sakkoa. Ainoastaan jos ne niskottelee, niin saa sakkoa. Viherpiipertäjä saa parkkeerata tunniksi niin keskelle tietä, ja sitten sä käyt töissä, niin sä et saa autoa mihinkään. Niin, ja tää on jännä juttu, että perussuomalaiset, niin kuin minäkin, niin mä oon jumalauta vihapuheesta joutunut oikeuteen. Ja perussuomalaiset jotenkin on tapetilla tää yhteiskunnan, mutta siellähän lähti se onneksi se yksi hullu akka sieltä. Mikä se nimi oli, se hullu akka, se mikä valtakunnan syyttäjä? Niin, tää Toiviainen. Toiviainen, joo. Tässä on veljet mukana. Varmasti oli vaikea. Me odotetaan tuolla niin pakko No mä voin laittaa samaan aikaan, mä teen pikahaastattelun. Niin. Nyt täytyy sanoa, että okei, sitä ei varmaan voi olla huonompaa valtakunnan syyttäjää kuin Toiviainen, mutta ei tää uuskaa. Ei, ja sitten oli tää legendaarinen komissaari, tää mikä helvetti sen nimi oli, tää Taponen. Taponen oli oikein köyhä miehen kanssa. Se oli pöyristyttävä tyyppi. Jos mä sanon vielä loppuun, niin pitää muistaa, että nyt on uusi valtakunnan syyttäjä. Nyt Elokapina, se väittää, että Elokapina ei riko olennaiselta osalta niin kuin lakia, niin ei se nyt hirveästi, jos Toiviaisesta näköjään muuttunut. Mutta no ei. Joo, antaako jonkun muu välillä? No ei, mutta vaalivoitto ja kaikkea hyvää, niin mä jatkan matkaa. Perussuomalaiset voittoon, eikö se ole näin? Kiitos teille. Jaa, mennäänkö Demaritelta ohi vai? Sanoinko mä suorat sanat tuolle porukalle äsken? Se yllättävän pitkään kesti. Joo, pitää. Jos voisi olla paikalla, niin se läpätiä niin vähentää. Ei taida olla mannekiini paikalla tää entinen, mikä se nimi olikaan tää? Saamariin. Mikä se oli? Kaupan kassa. Anna-Marihan myymässä ittiä, että saa ulkomaan velan maksettua. Juu. Ai se jakaa hanuria sieltä. Selvä. Siihen Liikanenkin meni karkuun. Niinhän ne lähtee. Urpilainenkin juoksi karkuun. Niin, no kansanpettureita kuule. Kaikki on demarit kansanpettureita. On ne kansanpettureita vai mitä? SDP, Suomen demokraattinen passi. Joo, kyllä. Sä oot oikealla linjalla. Olen maalta, tiedän. Kyllä. Pitää sääkitä. Sään mukaan kaikki. Joo, ilmoja pitelee. Tiedätkö mitä PS tarkoittaa? Pois Suomesta. No ei nyt sentään, jos sä puhut. Kyllä sä oot rasisti, vaikka oot suomalainen. No ainahan me ollaan. Rakensit kotimaan, niin oot rasisti. Niin. Kotimaan jääkärit ja kaikki, niin tiedätkö, niin ne on kaikki hylkiöitä. Tämä on maailmassa. Kaikki hinttarit ja sateenkaariporukat, niin ne on kuninkaita. Joo. Tuleekaan mulle pannia muuten tästä kanavalla. Tiedättekö ketä oli vallassa 39 vuonna Suomessa? IKL. Ei, ollutko kokoomus? Ja tuli toinen maailmansota Suomeen. Niin. Ja nyt on tulossa kolmas maailmansota, kun kokoomus on vallassa. Se on. Toivottavasti. Tiedätkö mikä nykyisin uusi tervehdyksen merkki? No, Heil Hitler. No niinpä.
Mitäs tuumaat Juki tästä? Se on muotio. No, se on kai sitä sitten. Näitä on näitä Kato, mulla on puhas käsi. Juu. Ja kainalot tulee tuulet. Sama hinta. No mikä se loppukonnetti, niin mä sammutan tän. Niin. No, kyllä tässä vaaleihin on puoli vuotta, mutta selvästi sähköä on ja ilmassa. Ja ilmeisesti meidän kankkusapulaispormestari viettää vapaa-aika orientoitunutta aikaa sitten ja näin poispäin ja noin poispäin. Ja muutenhan tässä tosissaan, mutta tämä on paljon muutakin, että tässä on näitä kaikkia. Ja tuossa yksi veljemme osti vielä sellaiset lämpöpohjalliset, mitkä Joo. meillä hyvät. Että, Lähteekö se menee joku? Mä ajattelin, että mennään samalla radalla. Tossahan se. Joo. Ja muuten kyllä Ja näitä kiva. tapahtumia tulee. Ja varmaan ollaan jatkossakin. On. Eikö se joka kuukauden eka sunnuntai? Nähdään joka toritapahtuma. Joo. Ja täällä Jos nähtäisi se kyseinen kyllitäti tuolla. kyllä me varmaan nähdään. Ja Ilo on ehkä yksipuolinen sitten, koska hän ei tykkää kenestä. Hän on erittäin suvaitsematon. On. Siis tää pullukka Paavo täältä. Ja tietysti hän ajattelee uskollisesti posket punottaa punaisena. Joo, kyllä. Niin kuin kuuluukin. Että Se voi olla alkoholisti noireita, tiedätkö, kun Joo, ja sit se on aggressiivinen. Kiukkuilee vaan. Tosiaan kuuluisalle vihanhallintakursseille ja ottaa diapamresepti. Kyllä. Ja tarkkailla verenpaineita. Joo. Mulla muuta. Joo. Näillä muttereilla lopetetaan tämä lähetys ja tilatkaa Aave-kanavaa ja lähtäkää yläpeukkua tai alapeukkua. Ja me tiedetään, että Aktivistina tänne. niin aktivistitoimintaa, me tehdään tämmöisiä pieniä partiotoimintaa. Kysykää näitä puolueet, haastakaa nämä puolueet. Kyllä. Tehkää niin. Ja me tehdään tämmöistä aktiivipartiointia nyt jatkossakin. Ja. Niin, pippiläiset anarkot, hei. Mä tiedetään jo etukäteen. Me nautitaan siitä, että Mikä seuraava? me päästään syväpäätyyn. Joo, Tää on, päästään. menikö meidän dösä? Tätä puhuttaessa jo olla siinä. Niin. Hei, mutta näillä eväillä niin homma loppuu tähän ja Moikka moi ja hyvää sunnuntaita. hyvää sunnuntaita kaikille. Kiitos.